Mitä mahtavinta päivää, arvoisat kansalaiset. Tervetuloa tänne 10. ja kyllä 10. Red Dead Redemption osaan. Ja saatatte miettiä, että mitä perhanaa mä teen tällaisessa paikassa keskellä ei mitään. No, hommahan meni niin, että mä sain mä yritin kuvata tän jo 3 miljoonaa kertaa, mutta sitten siinä tapahtui kaikkea. Hommat meni päin helvettiä ja mun piti mennä syömään ja kaikkea tällaista hauskaa pientä perkelöintiä, niin sen takia mä nyt sitten olen täällä keskellä ei mitään tällaisen öljyjalostamon luona ja siis tähän nyt ekana pausetetaan ja kerrotaan vähän. Ensinnäkin mä olen miettinyt tässä, että pitäisikö mun aloittaa niin kun monta sarjaa tähän Red Dead Redemptionin oheen, että niin kun tässä sitten menis samalla monia sarjoja kun peleistä samaan aikaan. Ja mä nyt annan pallon teille, rakkaat katsojani, että kuinka tämän kanssa tehdään, että jatketaanko me vaan tämän Red Dead Redemption 2 puurtamista ja sitten odottakaapas hetki, tai sitten niin kun otetaan se tähän muita. Ja sitten vielä sen verran, että mitä mun pitikäs sanoa? Niin. Mitä mun pitikäs sanoa? Ai niin, se, että kun mä tässä viime osassa, oliko se, vai sitä edellisessä osassa, kehotin teitä laittamaan kommentteja siitä, että mitä me pelataan tämän jälkeen, niin jos te haluatte, että mä jatkan vaan tän Red Dead Redemptionin kanssa, ettekä halua tähän muita sarjoja pyörimään, niin laittakaa sitten vasta, kun tää peli on joskus pelattu läpi. Että mä unohdan muuten, että mihin videoon on laitettu kommentteja ja mitä pelejä, ja sitten jos nyt kommentteja on monessa eri paikassa, niin mä en jaksa etsiä kaikkia. Ja se tarkoittaisi sitä, että juuri sinun pelisi saattaisi jäädä pelaamatta, ja se olisi most undesirable. Ja sitten vielä sen verran, että haluatteko te, että mä leikkaan nämä niin kuin paikasta A paikkaan B siirtymiset, jotka mä oon leikannut nyt monestakin osasta pois? Vai haluatteko te, että mä näytän sen, kuinka mä ratsastelen määränpäihin X, Y ja Z? Päätös on teidän tässäkin asiassa, ja minä toimin sitten massojen konsensuksen mukaan. Ja jos siellä on tyyliin yksi ääni, niin sit mä toimin sen mukaan, että äänestäkää jos haluatte. Mutta siitä ei sitten valiteta kommenteissa, jos ette äänestäneet. Ja sitten taas, että sitten tämmönen niin kuin, kevyempi lopetus tähän paasaukseen on se, että kun tämä osa teille jossain kohtaa tulee, niin olen silloin varmastikin täytynyt 18 vuotta. Mä oon tämmönen vanhus. Mutta nyt mennään ryöstämään tehtävällemme tarkoitetut öljytynnyrit täältä öljyjalostamosta. Ja tämä tulee olemaan ihan perseestä, koska olen yrittänyt tätä jo 2 kertaa. Tai no aika montakin kertaa, mutta niinku, mä kerran sain jo nää öljyvankkurit ulos täältä. Mutta sitten sekin kävi niin, että mä jyräytin tuolla skutsissa olevan hevostallin seinään, ja sit mä en pystynyt enää peruuttamaan sitä pois. Joka on vähän silleen, että miksi mä en pystynyt peruuttamaan, hevosella on 4 jalkaa. Mutta niinku, anyway, katsotaas
Ja nyt, että meidän noista jutuista ei tulisi niin hankalia sitten editoinnissa, että niin kun mun puhekin kuuluu täältä musiikkia ja muiden yli, niin heitetään muita kaikkia niinku noita äänenvoimakkuuksia vähän pienemmälle. Noin. Aha. Niin, 3 miljoonaa vuotta kestäneen latausruudun jälkeen olemme taas täällä. Ja... Voi paska. Miksi sun pitää... Joku voi kommenteissa kertoa, joka on pelannut tätä, niin... Onko tää vaan Rockstarin hauska tämmönen, haha, emme tehneet noita official save spotteja mihinkään, niin tää mun äijä spawnaa aina niinku ties minne perseeseen. Eli niinku... Jos tää oli tämmönen niinku vaan, että Rockstar oli laiska, niin please, pelin kehittäjät, käyttäkää aivojen ja tehkää lataus tai niinku noi save spotit, että niinku se peli jatkuu siitä ja silloin. Tai jos sitten save spotteja, niin laittakaa se edes alkamaan just siitä mihin lopetitte. That's all I ask. Joo, tosiaan tää laitos on täällä jossain hieman perseessä. Toivottavasti mua ei nyt hirvetä sitä kävelen täällä. Taasko mun pitäis syödä, perkele. Now then. Mä oon täällä radan toisella puolella, mä haluan tänne toiselle puolelle. Tosiaan suunnitelmana olisi, että mä kierrän tähän niinku, mistä mua ei nähdä, sit mä katson kuinka noi guardit on jossain perseessä ja sit mä joikkaan tuolta yhden noista öljyvankkureista. Ja se olisi niinku se mun suunnitelma. Eri asia toimiiko se. Yksi niistä öljyvankkureista on tossa. Joo. Sitten mennään tänne venaamaan kun noi partiot liikkuu. Voinko mä kattoo? Jes. Mutta on nyt sitä aina yli. Noin. Eikös tuollakin? Ja ajatelkaa, että tällaisista tehtaista se niin mukava ilmastonmuutos, joka meitä nytkin parjaa, niin lähti liikkeelle. Oletteko ylpeitä esisistämme? No niin, alkaapas liikkua siitä. Tässä saattaa kestää taas 1 000 000 vuotta. Toivon, että mua ei nähty. Koska tässä ei mitään puskaa tai mitään niinku perseestä, kun mun pitää vaan venata, että noi vartijat liikkuu, koska mä en voi, ja testattu siis on, että mä en voi taistella tietä niin noitten öljykonteinerien läheisyyteen, että mun pitää vaan venata tässä kärsivällisesti. Sitten se meidän tapaamispaikka on jossain hevon perseessä, mutta mennään sitä heti, kun me saadaan tää öljyvankkurit haltuumme tästä. No niin, liikkukaapas nyt.
sitten kun tää on, kun nää